Oikein mukavaa torstai-aamupäivää kaikille armaille ja rakkaille kanavani katselijoille tasapuolisesti. Täällä kuulkaas editti-ohjelma huutaa hoosiannaa ja kaikki muutkin ohjelmat pauhaavat. Tulkaapa illalla 9:30 kaikki nyt linjoille ja kertokaa kavereille myöskin. Ja hei, muistakaa! Painakaa sitä kellon kuvaa, mikä on mun kanavalla, siinä tilaan napin, jossa on lähettyvillä, subscribe-buttonin lähellä. Se kello, painakaa se, niin te saatte aina ilmoituksen, kun mä olen liveissä. Aina, koska sinne on tullut palautetta, että kun Gale, mulle ei tullut ilmoitusta liveistä, niin tehkäpä näin. Se kello, painakaa sitä kelloa, muistakaa painaa. Ja näin ikkäästi, viime yönä tapahtui semmoinen kiva asia. Se selviää lähetyksessä. Tulkaapa linjoille. No niin, terve taas täältä VR-hommeleilta. Minkälaiset on katsojien mielestä niin kuin visuaaliset meiningit? Ukkonen. Onko siellä Ukkonen? Salamoita. Kattokaa. Jep, ja kuuluukin. Aikamoista settiä. Täytyy todeta, että aikamoista settiä on. Huhhuh. Eeppistä on setit. Ja kattokaa, kun täällä pystyy näitä kiviä niin kuin... Ei, tota on niin väärin. Mä pystyn täällä niin kuin... täällä vuoristossa näitä kiviäkin. Ai. Välittyykö tämä sama systeemi sinne teidän tietokoneen ruuduillenne, mikä mulla on nyt tässä, kun mulla on nämä okulaarit päässä. Minä en näe mitään muuta. Mulla ei ole mistään tätä taustalta, ei tule mitään niin sanotusti oikean elämän juttuja, vaan tämä on tätä minun silmien edessä olevaa. Kaikki tämä. Siis tämä on niinku mind-blowing. Mind-blowing. Siellä on tosissaan ukkonenkin salaamoja näkyy. Ui, nyt taisi kilkusille, kulkusille, kelkesille osua. Nyt oli headshot. Nice. Nice. Kaveran on täällä lössiä. Onhan siellä. No, don't say me like that. No. Nyt ne on kaikki rivissä. Tiedättekö mitä? Let's see who is motherfucker. Let's see who is mother trucker. Jumaleissa.